Anteeksi, haluatteko kuulla hauskan jutun? Mulla on teille tehtävä. Te teette huvinäytelmän. Jonon päähän. Naurattakaa yleisöä tai teidät ammutaan. Tulta! Ettei se voi joka kappaleista ottaa hauskempia hahmoja ja laittaa niitä yhteen. Sota hävittiin jo. Te saatte hoitaa teloitukset tästä eteenpäin. Minä olen kuullut teistä juttuja. No ne on varmaan tosia kaikki. Kuka lähtee mukaan? Kuka tahtoo elää? Tässä on nyt se meidän viimeinen taisto. Ei tovereita sillä lailla jätetä. Kapina meni perseelleen, mutta tehdään nyt edes yksi asia kunnolla. Ei tollaista kukaan saa nauramaan. Kuulitko sinä tosiaan, että minä vapauttaisin sen perkeleen? Rintamalta voi ehkä karata, mutta näyttämältä ei.